tehnyt energiakärkitukihanke hakemuksen. Energiaomavarainen Lempäälä. Hakemus on tehty työ- ja elinkeinoministeriöön. Ja pääteemana on nimenomaan kattava energiajakeluverkko. Ja näin myös mennään Lempäälä Energia siirtyy sähkötuotantoon. Ja tavoitteena on saada sähkö niin sanotusti suoriin kulutuskohteisiin, eli valaistukseen ja teollisuuteen liikenteeseen, mielestäni saadaan paras hyöty. Ja lämmitysenergia, mikä tämä yhteistuotannon kautta, niin tullaan jakelemaan olemassa olevan kaukolämpöverkon kautta. Yhteistuotannon pääpolttoaineen tulee olemaan biokaasu ja kaasumaiset energiat. Tuotantoa eteenpäin ajatellen aurinkosähkömarkkinoita, koko hanke pohjautuu aurinkosähkötuotantoon. Sähkötullosi tuottaa aurinkosähköpaneeleilla ja biokaasusta muun muassa polttokennoin ja kaasumoottoreilla. Jakeluverkko voi puhua niin sanotusta sähköjakeluverkosta, voi puhua älyverkosta, jolla tullaan ohjaamaan muun muassa aluevalaistuksia ja kulutuskohteet tullaan liittämään toisiinsa. Kokonaishankkeen, kärkitukihankkeen investointi on noin 31,4 miljoonaa tällä hetkellä. Haettava tukiosuus on 40%, eli 12,5 miljoonaa. Ja tarvittavalta muilta osin niin tehdään paljon yhteistyötä ja markkinoilla on kiinnostus hyvin paljon investoida uusiutuviin energiatuotantolähteisiin. Ja kokonaisuus suuressa roolissa on nimenomaan tietysti sähkö- ja lämmön yhteistuotanto ja myös kylmäenergiatuotanto lämpöenergiaa hyödyntäen. Ja järjestelmä on nimenomaan keskitetty energiajakelujärjestelmä, jotta kaikki energiataseen osa-alueet tulee hyödynnetty. Digillä. Digityy. Ei mikään näköislehti.